Kiitos Pasi. Kiitos kutsusta tulla puhumaan. Tosi mielenkiintoinen ensimmäinen sessio ja ratkaisuja nähtäväksi jää, mutta ainakin vaihtoehtoja. Eli mä olen Essi Eerola Vattista ja puhun asumisen tukemisen vaihtoehdoista ja mä keskityn lähinnä kahteen asiaan. Mä haluaisin vertailla yleistä asumistukea ja tuettuja tai kohtuuhintaisia vuokra-asuntoja, jolla mä tarkoitan nyt nimenomaan ARA-vuokra-asuntoja. Mä haluaisin lyhyesti keskustella siitä, että mitä näillä eri tukimuodoilla tavoitellaan, minkälaisia erilaisia vaikutuksia niillä ehkä voi olla. Ja ennen kuin mä etenen, niin mä haluaisin korostaa, että mä keskityn nyt nimenomaan kuntien omistamiin ARA-vuokra-asuntoihin ja mä puhun tämmöisistä niin sanotuista tavallisista vuokra-asunnoista, eli en millään tavalla pohdi erityisryhmille suunnattuja vuokra-asuntoja. Ja sitten jos aikaa jää, niin mä kommentoin lyhyesti muutamaa ajankohtaista asiaa ARA-vuokra-asuntojen tulorajoja ja sitten tätä asumistukimenojen muutaman viime vuoden aika isoa kasvua. Mutta mistä me voitaisiin lähteä liikkeelle tässä näiden kahden tukimuodon vertaamisessa? Mä ajattelisin, että kai ensimmäinen lähtökohta on se, että niillä on samantyyppisiä tavoitteita siinä mielessä, että molemmilla pyritään alentamaan pienitulosten kotitalouksien asumiskustannuksia. Se tehdään eri tavoin. Sitten ARA-vuokra-asunnoilla on myös muita tavoitteita. Mutta jos ajattelee nimenomaan tätä pienitulosten vuokralaisten näkökulmasta tätä tilannetta, niin jos tämä tavoite onnistuu, niin seurauksena on se, että pienitulokset pystyy lisäämään asumiskulutustaan. On se sitten niin, että asutaan väljemmin tai asutaan paremmilla paikoilla suhteessa vaikka omaan työpaikkaan. Tai sitten jos ei se vaikutakaan asumiskulutukseen, niin voi olla, että se vaikuttaa sitten muuhun kulutukseen. Eli käytettävissä on enemmän tuloja joko asumiseen tai muuhun kulutukseen. Mutta sitten näillä on tietenkin tärkeitä erojakin näillä tukimuodoilla sekä yksittäisen kotitalouden kannalta että kokonaisuuden kannalta. Ja mä ajattelen, että yksi hyödyllinen tapa tavallaan pohtia näiden kahden eri tukimuodon välisiä eroja on se, että tietysti vaihtoehto voisi olla se, että me vaan annetaan suoraan rahallista tukea, jota ei ole millään tavalla korvamerkitty asumiseen. Eli äärimmäisenä ajatuksena vaikkapa, että poistetaan asumistuki ja korotetaan merkittävästi työmarkkinatukea tai vastaavia tukia. Ne ei tietysti mene yksi yhteen, mutta se on mun mielestä hyödyllinen ajatusleikki, kun pohtii, että minkälaisia nämä vaihtoehdot on keskenään. No ensin muutama sana kunnan vuokra-asunnoista tukimuotona. Usein puhutaan siitä, että asumistukimenot on kasvanut ja se on hyvin kallis tukimuoto. Mä itse ajattelen, että kunnan vuokra-asunnot tukimuotona voi ihan yhtä lailla olla kallis tukimuoto, mutta se on vain sillä tavalla piilotettu tukimuoto, että sitä on vaikeampi havaita. Ja mä haluaisin esimerkin avulla yrittää havainnollistaa, että missä tästä on kyse. Tai ajatellaan, että meidän kunta kaavoittaa nyt ja rakennuttaa omistamalleen tontille vaikkapa yhden uuden vuokra-asuntorakennuksen. Ja mitä me voidaan nyt kuntana tehdä? Meillä on kaksi vaihtoehtoa. Me voidaan vuokrata ne asunnot markkinahintaan, mitä me nyt ajatellaankin, että se siinä kunnassa ja siinä sijainnissa on. Tai sitten me voidaan eri tavoilla, esimerkiksi vaikka ARA-säännöksiä hyödyntämällä, niin vuokrata ne kohtuuhintaisesti omakustannusperiaatteen mukaan. Nyt muista tässä tilanteessa on tietenkin ilmeistä, että mitä halvempi vuokrataso me asetetaan näille asunnoille, jotka me omistetaan, niin sitä enemmän meidän täytyy kerätä sitten varoja veroilla tietyn palvelutason saavuttamiseksi muilla tavoilla. Eli jos me ajatellaan sitä vuokratuloa kunnan tulona, niin meidän kaksi vaihtoehtoa on joko kerätä enemmän tai vähemmän vuokratuloja siitä samasta kohteesta. Jos me kerätään vähemmän, niin silloin meidän täytyy jollain muulla tavalla kerätä enemmän tuloja. Ja näin ollen, jos tämän asian ajattelee näin, niin silloin on musta ilmeistä, että no kun me kuntana vuokrataan nämä uuden asuinalueen asunnot alle markkinahinnan kuntalaisille tai näille asukkaille, jotka me siihen asuntorakennukseen valitaan, niin silloin nämä asukkaat saa sen alhaisemman vuokran muodossa tulonsiirron ja vuokrasäästön, jonka jälkeen heillä on rahaa käytettävissä enemmän johonkin muuhun. Tämä ei ole mitään kritiikkiä tietenkään järjestelmään kohtaan, tämä on vain kuvaus siitä, miten se järjestelmä toimii ja mikä se keskeinen hyöty
asukkaille on. Tietenkin aravuokra-asunnoista on myös muita hyötyjä, joita voidaan pohtia sitten myöhemmin. Ja tärkeää tietenkin huomata, että nyt jos me kerran vuokrataan kohtuuhintaisesti tai halvalla tai markkinahintaa alemmalla hinnalla näitä asuntoja siinä rakennuksessa, niin totta kai sen kustannuksen kantaa sitten muut kuntalaiset korkeimpien verojen muodossa tai erilaisiin palveluiden leikkauksina. No tietenkin samanlainen logiikka pätee myös asumistukeen. Eli me myönnetään asumistukea tietyillä perusteilla tietyn tyyppisiin asuntoihin tietynlaisille kotitalouksille, ja sitten ne asumistuet rahoitetaan siten, että kerätään ne veroina muilta tai kaikilta suomalaisilta. Eli tässä mielessä nämä molemmat tavat tukea pienitulosten asumista on tulonsiirtoja tietyltä ryhmältä jollekin toiselle ryhmälle, ja silloin mun mielestä on tärkeää, että niitä mietitään tästä näkökulmasta. Mutta niin kuin mä sanoin, niitä on... Tämä on sillä tavalla hankala asia, että nämä kunnan vuokra-asunnothan on silleen näkymätön tulonsiirto, että ne ei näy kenenkään budjetissa. Se, että me emme saa vuokratuloja niin paljon kuin meillä olisi mahdollisuus saada, niin se ei näy kunnan budjetissa, kun sen sijaan asumistukimenot on sillä tavalla helpompi ja läpinäkyvämpi kohde arvioitavaksi, että ne näkyy suoraan valtion menoina. Tässä mielessä nämä tukimuodot on mun mielestä samanlaiset, mutta toki niissä on monenlaisia eroja. Ja mä ajattelen, että niissä on molemmissa sellaisia hyviä puolia, joita olisi vaikeaa korvata muilla tukimuodoilla. Ja ehkä nyt jos jonkinlaisena hyvin abstraktina ratkaisuehdotuksena asiaa voi käsitellä, niin mun mielestä olisi hienoa, jos me näitä kahta tukimuotoa mietittäisiin enemmän yhdessä siten, että pyrittäisiin eristämään niistä molemmista ne hyvät puolet ja rakentamaan niistä nykyistä yhtenäisempi kokonaisuus sen sijaan, että niitä käsitellään aika erillisinä saarekkeina. Muutama sana tulojakovaikutuksista VATTissa tehdyn tutkimuksen perusteella. Tässä on sellainen kuva, jossa on arvioitu helsinkiläisten kotitalouksien saamaa asumistukea, yleistä asumistukea ja helsinkiläisten kotitalouksien saamaan vuokrasäästöä, ja se vuokrasäästö on määritelty nimenomaan niin, että kuinka paljon alhaisempaa vuokraa kaupungin vuokra-asunnoissa asuvat kotitaloudet maksaa. Eli jos olisi vaikka niin, että jonkun asunnon vuokra on 6 euroa neliö halvempi kuin vastaava markkinahintainen asunto, niin jos se on 54 suuruinen asunto, niin sitten me ajateltaisiin, että tämä kotitalous säästää 300 euroa kuussa sen takia, että on onnistunut saamaan tämän kaupungin asunnon. Ja nyt tuossa kuviossa noi punaiset palkit kuvaa sitä, miten tämä tämmöinen vuokrasäästö jakautuu helsinkiläisten kotitalouksien tai vuokralla asuvien kesken eri desiileihin, ja vastaavasti toi sinisempi palkki kuvaa asumistuen jakautumista. Ja ehkä annettuna jo Raija Hynysen esitys tuossa aikaisemmin, niin ei ole yllättävää se, että asumistuki kohdentuu selvästi paremmin tänne alhaisimpiin desiileihin, ensimmäiseen kolmeen tulodesiiliin, ja vuokrasäästö tasaisemmin sitten kaikkiin desiileihin, toki niin, että on suurimmillaan ensimmäisessä 5 desiilissä. Tässä mielessä, jos ajattelee näitä tukimuotoja ihan vaan siitä näkökulmasta, että kuinka paljon niistä hyötyvät nimenomaan kaikkein pienituloisimmat, niin näyttää siltä, että asumistuki osuu maaliinsa paremmin. Toisaalta sitten voi heti todeta, että no ehkä näiden aravuokra-asuntojen tai kuntien vuokra-asuntojen tavoite onkin vähän muunlainen, ja ei ole tarkoituskaan, että siellä asuisi vaan kaikkein pienituloisimmat, vaan tavoitteena on nimenomaan sekoittaa sitä asukasrakennetta. No entä sitten, millä tavalla nämä tukimuodot on samanlaisia siinä, että mitä tapahtuu yleiselle vuokratasolle? Julkisuudessa puhutaan paljon siitä, että miten asumistuki heijastuu markkinavuokriin, ja varmasti on niin, että asumistuki kokonaisuutena jollain tavalla vaikuttaa markkinavuokriin, tietysti erityisesti silloin, kun tarjonta on jäykkää. Mutta toisaalta sitten on tärkeää huomata, että mikä tahansa sosiaalietuus toimii periaatteessa vastaavalla tavalla. Eli jos me ajatellaan, että me parannetaan vaikkapa pienitulosten kotitalouksien tilannetta sillä tavalla, että,
että nostetaan työmarkkinatukea, niin yhtä lailla tämmöinen tulojen parantuminen voi heijastua asumisen hintaan, mikäli se vaikuttaa siihen, minkälaisia asumispäätöksiä kotitaloudet tekee. Mutta mun mielestä tärkeä yhtäläisyys nyt sit näissä tukimuodoissa on se, että jos tosiaan on niin, että ne molemmat alentaa asumiskustannusta niille kotitalouksille, jotka tukea saa, niin silloin on ehkä mielekästä ajatella, että no, nyt kerran asumiskustannus on alhaisempi, niin ehkä nämä kotitaloudet haluaa sitten kysyä vähän enemmän asumista. Ehkä asua vähän isommissa asunnoissa tai asua lähempänä keskustaa vähän kalliimmissa asunnoissa. Ja tässä mielessä nämä molemmat tuet toimii tietysti samalla tavalla. No, jos kerran ajatellaan, että asumistuki heijastuu vuokratasoon, niin miksi sitten tämä markkinahintaa halvemmat vuokrat ei heijastuisi samalla tavalla, jos kerran niillä on samanlainen kysyntää lisäävä vaikutus? Ja syy on tietysti yksinkertainen siinä mielessä, että jos me ajatellaan, että ne vuokrat perustuu tähän omakustannushinnoitteluun siellä kuntien vuokra-asunnoissa, niin eihän ne silloin voi reagoida tähän kysynnän kasvuun. No jonnekinhan se kysyntäkasvun paineen täytyy sitten heijastua, ja silloin siinä käy niin, että se heijastuu sinne markkinavuokriin. Eli tuohon mä oon kirjoittanut, että mitä halvempia ja mitä suuremman osan asuntokannasta kunnan asunnot muodostaa, niin sitä enemmän kilpaillaan niistä vapaarahoitteisista asunnoista ja sitä korkeammat on markkinavuokrat. Eli on ihan mahdollista, että nämä molemmat tukivuodot heijastuu yleiseen vuokratasoon ja nostaa vapaarahoitteisten asuntojen vuokria. Tämä on hirveän vaikea asia empiirisesti tutkittavaksi, että kuinka isoja tällaiset vaikutukset sitten on. Mutta mun mielestä olisi hyvin hyödyllistä, että päätöksentekijät ikään kuin sallis itselleen tämän ajatuksen, että kun me nähdään iso ero Helsingissä esimerkiksi, me nähdään iso ero kunnan vuokra-asuntojen ja vapaarahoitteisten asuntojen vuokrissa, niin on mahdollista, että ne korkeat vapaarahoitteiset vuokrat selittyy ainakin osittain sillä, että meillä on tämä markkinahintaa alhaisemmin vuokrattu segmentti myös. Mutta selvää tietenkin on, että nämä molemmat tukimuodot hyödyttää sitä asukasta, joka sen tuen saa. No mitä eroja näillä tukimuodolla sitten on? Itse mä ajattelen, että asumistuki on läpinäkyvä ja yhdenvertainen siinä mielessä, että ensinnäkin Kelan sivulta näkee, että kuinka suuren tuen saisi, jos sitä hakisi, ja jos tukea hakee, niin sen myös saa. Tässä mielessä niin kuin samanlaisia perheitä kohdellaan aina samalla tavalla. Kunnan vuokra-asunnon osalta tilanne ei välttämättä ole ollenkaan samanlainen. Musta ei ole ehkä tyypillisesti selviä kriteereitä siitä, että kuka on oikeutettu asuntoon. Ei pisteytetä, ei ole jonojärjestelmää useinkaan. Ja tietenkin ongelma on se, että kun niitä asuntoja ei ole kaikille, niin silloin samanlaisia perheitä väistämättä kohdellaan eri tavalla. Joku saa tukea, joku on onnekas ja joku toinen ei. Toisaalta voi ajatella, että no nyt tämä järjestelmä on siinä mielessä yhdenvertainen, että jos on saman tulotason samanlainen perhe, näitä on kaksi, niin molemmat periaatteessa voi saada sen kunnan asunnon. Molemmilla on oikeus, molemmilla on mahdollisuus hakea, mutta en mä usko, että kukaan ajattelee, että hyvä järjestelmä on sellainen, jossa jokaisella lapsella on oikeus hakea peruskouluun ja sitten joka toinen valitaan. Ne lopputulemat siinä tilanteessa on tietenkin hyvin epätasa-arvoisia. Sitten mitä tulee tähän niin kuin joustavuuteen tai tähän, mitä aikaisemmin puhuttiin siitä, että kodin menettäminen sinänsä on iso kysymys, niin mä ajattelen, että asumistuki on tässäkin suhteessa kyllä hyvä tuki siinä mielessä, että jos taloudellinen tilanne tilapäisesti heikkenee ja on tuen tarpeessa, niin silloin automaattisesti on oikeutettu asumistukeen, mikä voi tarkoittaa sitä, ettei välttämättä joudu muuttamaan siitä nykyisestä asunnosta, vaan asumistuki ikään kuin muodostaa sillan kahden työllisyysjakson väliin ja kantaa sen työttömyysjakson yli. Ja vastaavalla tavalla voi ajatella, että kun koko talouden tasolla alkaa mennä huonommin, niin kuin Suomessa vaikka finanssikriisin jälkeen työttömyys lisääntyy, ehkä erityisesti pitkäaikaistyöttömyys, niin silloin asumistukimenot joustaa. Ei ole mitään rajaa Suomen järjestelmässä sille, että kuinka isot ne asumistukimenot voi olla. Jos me kaikki joudutaan yhtäkkiä työttömäksi, niin silloin
silloin meitä autetaan asumistuella. Ja vastaavasti silloin, kun taloudellinen tilanne paranee, niin asumistukimenot pienenee. Eli asumistukeen sisältyy tämmöinen automaattinen vakauttamismekanismi. Mutta vastaavaa ei tietysti oikeastaan voi sisältyä kuntien vuokra-asuntokantaan, koska ei se voi yhtäkkiä automaattisesti reagoida se asuntokanta nopeasti. Ja eikä mikään, jos joutuu työttömäksi, niin mikään ei takaa sitä, että automaattisesti saa nopeasti kunnan vuokra-asunnon. No mitä hyviä puolia sit kunnan vuokra-asunnoissa olisi verrattuna asumistukeen? No ainakin tämä, että kunnan vuokra-asuntotuotannolla niin voidaan sekoittaa asuinalueita, eli pyrkiä taistelemaan asuinalueiden eriytymistä vastaan. Musta on selvää, mutta sitten käytännössä se, että minkälaisia ne vaikutukset on, niin tietenkin riippuu toteutuksen yksityiskohdista. Ja toisaalta on hyvä huomata, että kyllähän asumistukikin vaikuttaa segregaation sitä kautta, että tuen saaja pystyy ehkä muuttamaan sellaiselle asuinalueelle, jonne hän ei pystyisi ilman sitä tukea. Mutta ehkä ongelma näissä kuntien vuokra-asunnoissa ja siinä, miten tämä järjestelmä on nykyisin toteutettu, on se, että käytännössä voi kuitenkin käydä niin, että kunnan vuokra-asunnoissa asuvat kasautuu tietyille alueille, ja se on tietysti osittain historiallista perua. On esimerkiksi Helsingissä kunnan vuokratalot on usein rakennettu tiettyihin paikkoihin, ja niitä on paljon samassa paikassa. Mutta yksi ilmeinen seikka on tietenkin myös se, että kunnan vuokralaiset ei voi asua samassa rakennuksessa omistusasujien kanssa. Ja jos todella pyrittäisiin sellaiseen, että sekoitettaisiin erilaisia ihmistyyppejä keskenään, niin silloin varmaan kaikkein tehokkainta olisi se, että meillä asuisi samassa rakennuksessa omistusasujia, vapaarahoitteisissa asunnoissa asuvia vuokralaisia, kunnan asunnoissa asuvia vuokralaisia. Ja se takaisi sen, että ne, sekä asuinalueet että rakennukset olisi heterogeenisia. Viimeisenä huomiona, niin minusta ehkä hyvin tärkeä asia vuokra-asuntomarkkinoilla on se, että vuokra-asuntomarkkinoilta on kuitenkin mahdollista syrjäytyä. Esimerkiksi sen takia, että on menettänyt luottotietonsa, tai on vuokrarästejä, ja silloin kai on selvää, että kunnan vuokra-asuntotuotantoa pitäisi pystyä käyttämään tehokkaasti siihen, että tuettaisiin nimenomaan sellaisia henkilöitä, joiden on vaikea löytää asunto vapailta markkinoilta. Et on selvää, että asumistuki ei tällaiseen ongelmaan auta, jos kerta kaikkiaan joku muu seikka johtaa siihen, että ei, vuokra-asuntoa ei löydy. Musta kuitenkin ehkä näyttää siltä, että nykyinen ARA-vuokra-asuntokanta on ylimitoitettu nimenomaan tähän tarkoitukseen. Ja sitten toisaalta, vaikka se kanta on aika iso, niin näyttää siltä, että voi hyvin olla niin, että ne kaikkein heikommassa asemassa olevat ei sitten kuitenkaan pääse sinne kuntien asuntoihin. Ja siihen tietysti vaikuttaa se, että totta kai niillä kuntien vuokra-asunnoilla on myös omat tavoitteensa, ja heidänkin täytyy pystyä kattamaan vuokramenot tai täytyy pystyä kattamaan vuokratuloilla nämä toimintamenot. Mutta kuten todettua, niin tietenkin näissä tapauksissa usein on niin, että tämä ei ole pelkästään asuntopolitiikan kysymys, vaan tätä täytyy miettiä yhdessä muun sosiaalipolitiikan kanssa. No sitten muutama huomio näistä ajankohtaisista kysymyksistä. Eli ARA-asuntojen tulorajat. Yksi huolenaihe, joka on esitetty, on se, että nämä tulorajat johtaa nykyistä suurempaan asuinalueiden eriytymiseen. Mä luulen, että tämä pelko on oikeutettu rakennustasolla, mutta ei välttämättä asuinaluetasolla. Mä ajattelen, että näiden tulorajojen myötä myös hyvin pienituloiset mahdollisesti pääsee helpommin kalliille asuinalueille. Tässä on tietenkin sellaista ongelmaa, että tässä hakuprosessissa, että jos on hyvin vaikeassa taloudellisessa tilanteessa, vaikka asunto on mennyt alta, niin silloin ei ole ehkä varaa odottaa asuntoa jostain hyvältä alueelta, vaan on pakko ottaa se, joka ensimmäisenä tarjotaan. Ja silloin, jos on vähän parempi tilanne, niin voi olla varaa odottaa vähän pitempään, ja se voi jo sinänsä johtaa tämmöiseen eriytymiskehitykseen. Ja voi olla, että nämä tulorajat on hyödylliset tässä suhteessa. Mitä tulee sitten siihen, että tuloja seurattaisiin asumisaikana, niin siinä mun mielestä ne ongelmat onkin sitten isompia. Eli nämä
tämä, mitä mä äsken totesin, niin liittyy siihen, että miten valitaan asukkaita siinä vaiheessa, kun hakemukset on sisällä. Mutta entäs sitten, kun ihmiset jo asuu näissä asunnoissa, niin toki on selvää, että jos siinä vaiheessa tuloja tarkistetaan ja asunnoista joutuu luopumaan, jos tulot on noussut, niin tästä seuraa vastaavan tyyppisiä kannustinongelmia kuin missä tahansa muussa tukimuodossa. Mutta toki tässä se lukitusvaikutus on hankalampi, koska sitten kaiken muun lisäksi joutuu myös muuttamaan. Eli tässä mielessä tämä kysymys on tietysti erityinen. Mutta mä en ehkä usko, että se, että vuokria nostettaisiin tulojen kasvaessa kohti markkinavuokria, niin mä en näe, että miten se pystyttäisiin toteuttamaan tämän nykyisen järjestelmän puitteissa. Siinä on minusta kaksi asiaa. Toinen on se omakustannushinnoittelu, joka tekee hirveän hankalaksi sen, että vuokra riippuisi asukkaan ominaisuuksista, ei pelkästään sen rakennuksen kustannuksista. Ja toinen kysymys on se, että käytännössä se on tietenkin vaikea arvioida, että mikä se markkinavuokra sitten olisi, mitä kohti se vuokra tulisi nostaa. Ja mä luulen, että siinä jouduttaisiin aika hankaliin rajanvetotilanteisiin. No, asumistuen vuokravaikutuksista. Osa ehkä huomasikin, että Teemu Lyytikäinen ja minä julkaistiin just eilen asumistuen vuokravaikutuksia koskevia tutkimustuloksia, jotka viittaa siihen, että erot yleisen asumistuen tasoissa ei välttämättä heijastu vuokriin sillä tavalla, kun aikaisempien tutkimusten perusteella oltiin ehkä arvioitu. Nämä tulokset liittyy ennen vuoden 2015 alussa voimaan tulleeseen järjestelmään, jossa oli erilaisia semmoisia pinta-alanormeja ja rakennusvuosinormeja, joita käytetään hyväksi tässä tutkimuksessa. Ja tässä on nyt yksi kuva siitä tutkimuksesta, eli tuossa vasemmalla puolella näkyy vaaka-akselilla asunnon pinta-ala, ja pystyakselilla näkyy, että kuinka paljon asumistukea siihen asuntoon saa neliötä kohti. Ja oikealla puolella näkyy vastaavasti vaaka-akselilla pinta-ala ja pystyakselilla, että mikä on sen asunnon neliövuokra. Ja nuo punaiset pystyviivat kuvaa sitä, että missä nämä neliövuokranormit hyppää. Ja meidän ajatus tässä tutkimuksessa on se, että jos tämmöinen portaittainen, jos nämä erot tässä asumistuen tasossa heijastuu vuokratasoon, niin silloin meidän pitäisi nähdä tässä oikeanpuolimmaisessa kuviossa vastaavanlaisia hyppyjä, mutta niitä ei ainakaan tässä kuvassa näe, ja sitten meidän ekonometrinen osuus vahvistaa tätä ajatusta. Vuoden 2015 uudistuksen jälkeen tätä uutta järjestelmää ei ole vielä kattavasti tutkittu, mutta tässä mä näytän muutaman kuvan, joista tämä vasemmanpuoleinen oli jo aikaisemminkin esillä. Oikeanpuolimmainen on Pertti Honkasen tutkimusblogista, jossa tuo violettiviiva on asumismenojen muutos ja tuo vaaleansininen viiva on asumistuen muutos keskimäärin. Ja tämän kuvan perusteella näyttää siltä, että se asumistukimenojen kasvu liittyy ehkä paljolti sen vuoden 2015 alussa tulleeseen muutokseen ja sitten vuoden 2015 syyskuussa tapahtuneeseen muutokseen, jossa asumistukeen tuli tämä suojaosa. Ja sitten tietenkin taustalla voi olla myös työmarkkinakysymyksiä. Eli mä ajattelen jotenkin näiden Kelan analyysien pohjalta, että nämä asumistuen kasvun taustalla olevat vaikutukset on vähintään yhtä paljon työmarkkinakysymyksiä kuin asuntomarkkinakysymyksiä. Kiitos paljon. Kiitokset, Essi. Tosiaankin tämä vaan taas muistutti, kuinka monimutkaisesta kysymyksestä ollaan äärellä, jos asumisen tukimuodotkin ovat näin monimutkaisia.